näin. Oli älypuhelin on suut saatu, et älä pilkkaa sitä. Se on sun isän vanha. Nyt me soitetaan semmonen kappale, josta aivan hemmeti upea musiikkivideo tehty tossa ihan, sanoisinko 3 viikkoa sitten, vai milloin se tuli ulos? Kuta kuinkin. Sitä voi käydä katsoa YouTubessa, kun sinne kirjoittaa Helle ja biisin nimi Real Might Have Been. Ja sit se löytyy. Tää on Red Tube on se toi. Red Tube on se. Nyt me soitetaan se ilman sitä video. Brothers and sisters,
out of me. As long as I can make a man's true enemy, as long as I can find some things to set me free, it's alright. So deep inside me, I buried my casket of my self-esteem. Well, I'm willing to search for some new grounds to walk. I'm stuck on the first floor of Jimmy's mind's own. Sure.
Running Time ja Off the Rails. Jos me vielä joskus levytetään jotain, niin kuin varmaan tehdään, niin eiköhän siinä olisi meidän seuraava sinkku A ja B puolinen. Onko se pelkkää kossua vai? Mistä arvasit? Asento paljasti. Se oli sittenkin Finlandia, mutta... Nyt on aika soittaa meidän viimeinen valssi. Älä nyt jumalauta jenkkiviin. Tämä on punk-ralli melkein. Melkein. Tämä on meidän albumi avausraita ja se kantaa nimeä Build Me a Fantasy. Arvaanpa, se on ihanin! Yeah.
kerralla.